Vasemmalle ja alaspäin eteen. Painonsiirto taakse ja sivulle viereen sivu. Asutaan oikealla taakse. Painonsiirto eteen ja sivulle viereen sivu. Ja vasemmalla eteen. Painonsiirto sivulle viereen sivulle. Oikealla taakse. Painonsiirto sivulle viereen sivulle. Ja eteen. Painonsiirto sivulle viereen sivulle. Tämä on myös kaikkein paras tanssista. Miten tanssi yhdistää rakkauslajiin, intoisiin liikkumisesta. Ja tämä on meidän lajia kaikkein parhaimmillaan. Annetaan aplodit näin ja